alkaa eka mäki olla takanapäin ja äsken leiri on lähtenyt hyvin liikkeelle. Mä aion dokumentoida tätä hyvin. Mulla on sykemittari mukana ja se näyttää vieläkin 160, vaikka on vähän levännyt. Lähtiessä paino oli 82 kiloa suunnilleen ja vyötärön ympärys 91 senttiä. Saa nähdä mitä terveellistä tää perokalastus on. Vaikka tarkoitus onkin vähän testailla mikä tämä energiakulutus tämmöisellä kalastusvaelluksella on, niin pääasia on kuitenkin kalastamisessa. Tämä mesta on tällainen, tai nämä mestat, mistä mä kävelen, niin nämä on kaikki pieniä lampia täynnä. Niistä sitten katsotaan, onko kalatkin pieniä vai vähän isompia, vai saako mitään sitten. No niin, nyt mä oon viimekin päässyt tämmöiselle pienelle lammelle, nimettömälle täällä jossakin tuntureiden keskellä pienen tarpumisen jälkeen. Tarkoitus olisi kokeilla ihan lyhyellä heitolla syvä- ja matalan rajan, mikä tuossa näkyy. Se on 1,5–3 metriä, 2–3 metriä tuosta rannasta, niin sitä pitkin pienellä mustalla pintaperholla. K14 pintaperholla ja Afsman 0 luokan vapa taas vaihteeksi. Ja tässä periaatteessa voisi tästäkin jo saada kaloja, mutta se nyt on varmaan vähän liian tuuria. Mutta heittojen ei tarvitse olla pitempiä. En tiedä näkyykö ne kameraan, mutta näin. Mutta tällä tyyliin jatketaan vähän aikaa ja katsotaan, olisiko tuossa isompia kaloja.